talossa. Lookite kuoli äsken. Joo, tuolla on tali. Siellä muuten ois yks kessi tuolla autolla, joka on tuolla etulinjassa. Etulinjassa? Mitä vittu? Joo, tossa. Tuolla noin. Auksella ei. Käytännössä teurastettu, me ollaan ihan paskana kaikki. Jos... Alright, tota... Okei, nyt... Vetäytykää kympin asemi. Jos keretään sinne asti, yritetään. Nyt vois olla hetken hiljasta, mä voin yrittää sitä kessiä. Joo. Mä... Vittu, tee jotain. Ui saatana. Nyt jos mä tästä selviän. Vihailu auks. Odota. Minäpä odotan. Tuhat. Helvetin hyvä. Mä yritän tulla takas täältä. Ei, ei! Älä jää siihen kiinni! Perse! Älkää ampuka. Onneksi ei ole edes muuta syystä tappunut meitä. No niin, hyvä. Loistava toiminta. Oho. Hetkinen, miksi se hyppäs tuohon? Sä? Siis se palava vaunu hyppäs tuohon. Joo, se hyppäs semmosen 50 metrin loikan ylöspäin ja okay. Astuutu tohon. Juju, mä en kerännyt. Mä en jäänyt kattelemaan. Huhhuh. Näkyyks lämpöjälki? Ei näy, joo just siellä meitä. Siinä, siinä tulee. Vaunu suunta 335. Tuhon. Yes. Siinä se. Ei saa mitattu. Ois. 0-2 on telan tulot. Vaunu näkyy. Okay, parikin vaunu. Ei tuho tää. Panssarihälytys länsi. No ollaan ykkösellä havaitoin se vaunu. Ei tuhoutu. Meillä suoraan oi, edessä joku. Taakse mars. Jalkaväkeä suoraan siis jalkaväkeä meidän suoraan. Edessä. Etu vielä, käännä vielä. Nyt. On seis. Okei, vasemmalle yli, tien yli. Yes, vasen. Okei, liikutaan. Sitten. Pääseekö tän talon läpi jotenkin fiksusti? Katsotaas. Mä katon oikein. Seuraavan talon tien yli. Yes. Seuraavan talon tien yli. Joo, jatketaan näin. Yes, yli. Siitä vaan punaisen perässä. Oh. Aha, Sergei oikein. No, mutkan takana Sergei oikein. Valkoinen. Idästä ovesta osaitaan pois, että lamatta Sergei. Okei, idästä ovesta ulos. Mitä tapahtuu? Jumalauta. Ja otetaan sitä henkiskärkeä. Ja perseestä yrittää laskeutua tällä FPS:llä, mutta no katsotaan ollaks me puissa kohta. Mene! Plossa. Onko mun tänne päin? Hyvä. Tuli on vapaa. Tänne päin. Oho. Ei noin iso tuli jätkät, hei please. Ykkösen kanssa tonne, tän metikön tonne oikeeseen laittaa, isketään. Tuolta, menkää te tästä ylittää. No niin, hyvä. Onks vapaaehtois partionjohtaja kakkosis? Loogite voi olla. Kato, juman kautta. Onks muita? Kiitos luottamuksesta. Siis, mä yritin kysyä, kun sä olit niin nopea sanomaan, kukaan muu ei kerennyt sanomaan näin nopeasti. Terve, terve. Huitte, siellä on omat kakkospuolella, joten saattaa me olla aika lähellä vihollista, joten pitäkää tulisi sinne itäpuolelle ainakin. Siis kuka toinen otti Iklaa? Mä sanoin, jos mahdollista, niin pystytte tekemään roketin. Joo, kuit.
ampuu se iglaa, niin varmaan kakkonen tulee muutama. Valkonen mun oikealle puolelle, Maikki. Älä viikko. Joo, joo, kato. Nyyppisako tulivapaa? Oi, oho. Vihollista vastaan on tulivapaa. No okei, hyvä työtä kaksi. No ei mitään. Orat joukkue. Sinne meni meidän helikopterituki. Siksi saatana. Voi vauhtaa. Se on aina, mutta... Oh. Pitäis olla. Joo, hienosti. Okei, valkoinen talo haltuun, sit se lato haltuun. Sininen noi valkoiset paalit. Sitten eteenpäin valkoinen. Eteenpäin, eteenpäin. Katolla vihollista. Katolla vihollista. Ottaa sitä, me levitään tuohon pellolle. Otetaan pellolta, varmaan kaumia. Myös katolla ja toisessa kerroksessa vihollista. Joo, sinne otetaan muurille. Muurille ja... Ykkönen, kakkonen. Me ollaan saavutettu täältä aita. Mennään nyt sisälle. Katolla aukas ovi, siellä on varmasti joku. Okei. Okay. Okei, sininen, menkää sisään sinne. Oikealla puolella. Kakkonen, kymppi, ykkönen tarvittiin swipata. Ja kuitti tälle, ollaan varovaisia siis northeastin suuntaan. Huomio northeastista, vaipattiin koko ykkönen, helvettiin, me ollaan nyt yksinään tällä alueella, niin varovasti northeastiin. Okei, okay, valkoinen, pääseekö sisään siitä? Pääsee. Pitcha. Jees, sit sinne sisään. Tuen. Enpäs tue. Ali. Juoksee vihollista kulmalla. Suoraan. Omia. Ei yhtään hajoa. Vihollista urkalla. Jop. Väärä, huono hetki. Se kuoli. Sisään. Äkkiä sisään. Meillä on vihollista myös ulkopuolella. Tippu meillä jo. Joo, niin tippu. Ei se haittaa. Ne pääsee kohta paikkaan. Kuolleita ei muistella. Okei, okay, sininen. Sininen talo haltuu. Joo, valkoinen tarkistaa ulkopuolta. Nyppis kahteen sun miehen osu. Kuitti. Mäkin putosi. Täystä ja tarkkaan perin. Marinen 01. Vihollisen panssari. A1, kanava 40. Tossa jossain on joku. Ammutaanko granaatti? Valmiina ampuma. Hinkkis auks, mikä on sun sijainti? Mä olin ainakin äsken tuolla etelässä. Uran vieressä. No, ammu granaatti sinne. Huton kylästä southwestiin. 300 metriä. Ja äskeinen granaatti ei tullut lähelle sua. Kyllä se tosta talon toisella puolella lysähti. Selvä juttu. Vaunu näkyy rakennuksia välissä. Takavara ei vapaa. Kuitti. Takavara vapaa. Kakkonen ykkönen. No, armaa ei kiinnosta. Joo, mä kokeilin kanssa lentää hemmetin korkealle. Se vissiin menee ihan suoraviivaisesti. Vaikutan Bradleyhin. Osuma kielopanssari. Palaa. Yes. Aukskorppari, etkö hengissä? Ja Bradley sytty tulee. Räjähtää kohta. Musta tuntuu, että Aux kuoli, otan johdon. Mikäs meillä on tilanne? Vai... Aux on maassa. Totta, Marin, jos on parempi tilanne, tieto voit myös ottaa johdon. En mä näytä mitään.
Täällä on Ritari hengissä. Joo, meillä on pieni porukka tässä aina. No, onks se vielä elossa? Kuitti, sijainti. Venas, nyt missä päin sä olit, torpparit? Teistä northeast lähellä. Kuitti, no te tässä lähessä ollaan, onks siellä paikat? Kuit, paikatkaa auksi ja montako meitä on taistelukykyistä? Tällä hetkellä me tässä pystys olemaan. Okei, lähetäs hyökkäykseen Marine ja AV. Ritari jää hoitaa auksia. Kakkonen, ykkönen. Halko maassa. Kakkonen. Ollaan saavutettu risteys. Otetaan tulta. Koitetaan päästä eteenpäin. Tarkkaampi on jossain tuolla ikkunassa kautta. Kakkonen on vielä täällä metsässä. Lähdetään liikkeelle eteenpäin seuraavaksi. Kuit. Siellä Marinen hengissä. Marinen taas kaatu. Ritari. Haavoittuneen tilanne. Menettänyt paljon verta, mutta muuten on sidottu tälleen. Joo, nosta pystyyn kaveri. Kontakti pihalla, ammun kivärikranaatin. Voi saakeli. Korppari maassa.